Moikka! Mikä mahtaa olla sun asentees juuri tällä hetkellä? Jos sä mietit, että sä näet mut nyt tässä puhumassa ja höpöttämässä, mietit, että kalkyloit mielessäsi hetkinen, tän näköinen kaveri, mitenhän mun pitäisi suhtautua ja asennoitua tähän ihmiseen? Niin, mä sanoin jo sanan asenne ja mä tulen ihan kohta näyttämään sulle työkalun, josta saattaa olla sulle ratkaisevaa apua kaiken maailman tilanteissa erilaisten ihmisten kanssa. Tulemalla tietoiseksi tämän työkalun huimasta voimasta, mä lupaan, tämä ei ole kuin pelkkää plussaa sulle, joten jaksa pari minuuttia odotella sitä työkalua, mä hölisen tässä sitä ennen. Mä haluan ensin kertoa sulle, että mä oon Brando Louhivaara, mä oon ajatteluntalojen superfani ja mä rakastan omaa käynnistä näillä. Tämä kyseinen työkalu, jonka kohta esittelen, on klassikko. Itse törmäsin parikymmentä vuotta sitten siihen ensimmäisen kerran ja voin sanoa, että on ollut mukana alitajuisesti vähintään aika kiperissä paikoissa, voin sanoa. Ja siitä on valtavasti apua ollut. Hei, ihan nopeasti, parempaa viestintää, parempaa johtamista, vähemmän negatiivista stressiä, parempi mieli kaikille, parempaa yhteistyötä. Sitä kaikkea tämä työkalu tarjoilee. Sun mielesi ja samalla lailla mun mieleni on tällainen sipuli, jossa ytimessä on persoona. Se on suuri mysteeri, minkälainen se meillä kullakin on. Emme edes itse tiedetä sitä, vai tiedätkö sinä 100%, minkälainen persona olet. Mä uskallan väittää, että et tiedä, etpä vaan muuten tiedä. Vaan minäpä tiedän, no en tiedä minäkään. Hei, sitten meillä on arvot. Ja nehän tulee meille lapsuudessa, joku semmoinen ihminen, joka on ollut meille hurjan tärkeä, on kertonut meille elämästä tällaisia arvokkaita asioita, niistä on tullut meille arvot jollain tavalla. Elämän koulu kyllä antaa meille uusia arvoja, sen mä lupaan, ja aika moni meistä tietääkin tämän. Mutta sitten ulkokuoressa meillä on asenteita tätä maailmaa ja ihmisiä kohtaan. Ja näistä on nyt oikeastaan kysymys. Näistä kannattaa tulla hurjan tietoiseksi, koska sinun käyttäytymisesi, olit sä asiakaspalvelutyössä, johtotehtävissä, ihan missä vaan, niin se heijastuu sun toimintaan. Ja sun toiminta heijastuu muiden ihmisten toimintaan ja vointiin ja asenteisiinkin. Nyt tullaan ihan just siihen työkaluun. Ihan just, mä haluan vaan muistuttaa siitä, että meidän ajattelu on suurelta osin alitajuista. Me ei olla tietoisia edes siitä, että miten me asennoidutaan eri tilanteissa. Mutta mä suosittelen tulemaan enemmän tietoiseksi. Noin 95% meidän ajattelusta on ne alitajuista ja siihen on syynsä. Alitajunta on huomattavasti massiivisempi, nopeampi, tehokkaampi, päheämpi, iloisempi, räiskyvämpi. Alitajunnan kone on supertietokone meidän mielessämme. Mutta me ei olla vaan tietoisia siitä, mitä kaikkea siellä tapahtuu. No niin, tämä työkalu tuo kaikille tasoille työelämässä, perheissä, organisaatioissa, jalkapallojoukkueissa hyvää. Ja nyt mennään siihen työkaluun. Tämä on Lensionen tiimin 5 toimintahäiriötä, jonka avulla voidaan tarkastella organisaatiossa tapahtuvia tai tiimissä tapahtuvia hajoamisia ja halkeamia. Mutta nyt se työkalu, se on OK Coral, joka tulee Villilännen legendaarisesta välienselvittelystä. 30 sekuntia siellä paukuteltiin pyssyillä. Kaveria kaatuu ja välit selvitellään. Nykyajassa tämä työkalu, joka kuuluu osana transaktioanalyysiä, tämä työkalu antaa meille mahdollisuuden pysähtyä sen äärelle, että miten minä suhtaudun itseeni ja toisiin ihmisiin. Arvostanko vai arvostelenko? Elänkö näkymättömässä arvostelevuuden viidakossa, jossa koko ajan tarkastelen ihmisiä vain arvioidakseni heitä ja arvostellakseni heitä? Onko ajatteluni itseäni kohtaan armollinen, arvostava vai armoton? Tuolla ylhäällä on onnella. Siellä on se asenne, joka me voidaan joka päivä valita. Arvostaa muita ihmisiä ja arvostaa itseä. Se on kaikkein tervein vyöhyke, jonne ihminen voi päätyä.
Tiedostain tai tiedostamatta. No sitten tuolla vasemmalla, siellä on vähän sellaisia masennuksen tai väsymyksen oireita, että mulla ei ole kyllä kaikki kunnossa, mutta sua mä arvostan. Mutta itsellä on nyt vähän semmoinen epäonnistuja olo, että on saattanut tulla vähän takkiin. Siitäkin on hyvä tulla tietoiseksi, että mistä nämä ajatukset johtuu ja kuinka nopeasti pääsen takaisin tonne ylös. Sitten alhaalla, siellä on ahdistus, siellä on aika ankea tunnelma. Mä en ok, et ole muuten sinäkään ok. Kaikki on ihan päin. Sanonko mitä? Oikealle osoittaa sitten tämmönen, miten sanoisin, työpaikka, kiusaamishenkinen alistamismentaliteetti. Mä oon ok, mutta sä et muuten ole ok. Ja jos vaikka parisuhteessa ollaan, niin tosta ei hyvä seuraa. Ollaan jo menossa aika lailla toivan kippari ihan missä tahansa ympärillä. Arvostamisen asenne täytyy saada kuntoon, keskinäinen arvostus. Ja askel, jos jonkun kanssa, niin ensin itse tuo sitten ryhmissä, sitten luodaan taus siihen, mitä synnyttää tällä yhteyttä. Kyllä auta. Loppuviimein kyse on siis, arvostanko vai arvostelenko? Ja nyt se tärkein. Arvostaminen ei ole pelkästään tunne, ajatus. Tee siitä näkyvää. Ja tee niin näkyvää, että nyt laitat peukkua, laitat kommenttia, seuraat, jaat tämän kaverille. Tehdään maailmasta vähän arvokkaampi ja arvostavampi paikka, eiks niin?